Mikko Lehtonen, 1-5 voitto Ilveksestä. Sehän näytti aivan hyvältä kauden ekaksi peliksi. No oli siinä hyviä asioita paljon, että sitä mitä ollaan sovittu ja harjoiteltu nyt tässä pari viikkoa. Että hyvä, että niitä saatiin näkyviin. Että ei sen valmistua vielä, mutta ollaan hyvällä matkalla. Vaikka oli harjoituspeli, niin tämä oli sulle Tapparassa ensimmäinen paikallispeli, niin millainen kokemus oli? Ihan siisti pelata. Että oli reenipeliksi tosi paljon väkeäkin, että en ole semmoisen tottunut. Että tosi kiva oli pelata ja saada se eka pois alta varsinkin. Niin että se on aina semmoinen, että saa pää auki niin sanotusti. Tuli tosiaan täksi kaudeksi Tapparaan, niin onko täällä nyt kaikki ollut semmoista, mitä odotikin? On ollut, että tosi ammattimainen organisaatio, että kaikki hoidetaan viimeisen päälle, että on kyllä tykännyt olla. Että ei ole mitään valittamista. Miltä oma pelaaminen tänään tuntui? Isot minuutit ja siinä heti debyytissä maalimakuunkin. No hyvältä tuntui, yllättävänkin hyvältä. Että totta kai se on aina aikaa peliä ja jää on vähän huono ja kaikkea muuta. Että siinä on aina vähän omia haasteja, mutta hyvältä tuntui noin kokonaisvaltaisesti. Että oli kiva pelata Kemmun kanssa ja kiva, että pääsi maalin makuunkin. Että se on kuitenkin se suola, että mitä tykkää itse tehdä. Huomenna sitten finaalissa vastassa IFK, niin millaista huomista sopii odottaa? No varmaan kova vauhtista, että aika äkkiä tulee peli, että tämä on ollut päiväpeli ja IFK varmasti saadaan hyvä matsi tästä. Hyvät asiat totta kai tästä pelistä matkaa, mutta mitä on semmoisia juttuja, mitä pitää pystyä huomiselle parantamaan? No varmaan vielä semmoisia, totta kai niin kuin kokonaisvaltaisesti se, miten halutaan pelata, niin sitä paremmaksi vaan. Ja pieniä juttuja siellä on, että tietyissä paikoissa kiekot syvään ja näin poispäin. Että, mutta niitä on monta, että ei nyt ehkä mitään yhtä. Että kokonaisvaltaisesti siihen suuntaan, mihin halutaan viedä peliin, niin viedään sinne suuntaan sitten.